Esittely. Hei, mitä kuuluu? Minulle kuuluu hyvää, kiitos. Mitä teet nyt? Puhun suomea kanssasi. Mistä olet kotoisin? Olen kotoisin Italiasta. Oletko onnellinen? Kyllä, olen onnellinen. Missä asut nyt? Asun nyt Suomessa. Kuinka kauan olet jo asunut siellä? Olen asunut Suomessa 2 vuotta. Opiskeletko suomea? Kyllä, opiskelen suomea. Puhutko myös muita kieliä? Kyllä, puhun italiaa ja englantia. Kuinka kauan olet opiskellut suomea? Olen opiskellut suomea 2 vuotta. Puhutko jo suomea? Vähän, mutta se on vielä vaikeata. Kuinka vanha olet? Olen 27 vuotta vanha. Oletko opiskellut yliopistossa? Kyllä, opiskelin pitkään. Mitä teet työksesi? Työskentelen lasten tarhanopettajana. Ansaitsetko paljon rahaa? Kyllä. Saan tarpeeksi rahaa. Pidätkö suomen kielestä? Kyllä, mutta kielioppi on vaikeeta. Missä kaupungissa asut? Asun Helsingissä. Pidätkö Helsingistä? Kyllä, pidän kaupungista paljon. Asuuko perheesi Italiassa? Kyllä, perheeni asuu Italiassa. Missä kaupungissa perheesi asuu? Perheeni asuu Roomassa. Vierailetko perheesi luona usein? Kyllä, käyn siellä 3 kertaa vuodessa. Onko sinulla sisaruksia? Kyllä, minulla on sisko. Pidätkö siskostasi? En, siskoni on outo. Kuinka vanha on äitisi? Äitini on 55-vuotias. Mikä on isäsi nimi? Isäni nimi on Marko. Mitä äitisi tekee työkseen? Äitini on sairaanhoitaja. Onko sinulla ystäviä täällä? Kyllä, minulla on paljon ystäviä. Ovatko ystäväsi suomalaisia? Jotkut kyllä, toiset ovat ulkomailta. Tapaatko ystäviäsi usein? Kyllä, yleensä viikonloppuna. Mitä teet aamulla? Nousen, pesen hampaat ja käyn suihkussa. Mitä syöt aamiaiseksi? Aamulla syön leipää ja hedelmiä. Juotko kahvia? Kyllä, juon kahvia joka aamu. Miten menet kielikouluun? Menen pyörällä. Mitä teet oppitunnin jälkeen? Opiskelen suomea tai lepään. Opiskeletko suomea joka päivä? Kyllä, melkein joka päivä. Onko suomi sinulle vaikea? Kyllä, erityisesti kielioppi. Viihdytkö täällä? Kyllä, olen täällä onnellinen. Kaipaatko joskus Italiaa? Kyllä, etenkin perhettäni ja ruokaa. Pidätkö ruoasta täällä? En pidä tästä ruuasta. Onko sinulla lemmikkiä? Ei, valitettavasti minulla ei ole. Pidätkö eläimistä? Kyllä, pidän eläimistä paljon. Menetkö nukkumaan aikaisin? Kyllä, nukahdan aikaisin. Millainen sää on tänään? Sää on viileä, mutta aurinkoinen. Pidätkö kylmästä säästä? En kovin, pidän lämpimästä. Pidätkö lumesta? Kyllä, lumi on kaunis. Mikä on lempivuoden aikasi? Pidän kesästä. Mitä teet pitkän päivän jälkeen? Rentoudun kotona. Miten rentoudut? Kuuntelen musiikkia tai luen. Luetko suomeksi? Joskus, mutta useimmiten italiaksi. Laitatko ruokaa mielelläsi? Kyllä, kokkaan mielelläni. Mikä on lempiruokasi? Pidän pastasta. Teetkö italialaista ruokaa? Kyllä, teen hyvin usein. Kokkaatko joka päivä? En kokkaa joka päivä. Syötkö joskus ulkona? Kyllä, joskus ystävien kanssa. Käytkö mielelläsi kahvilassa? Kyllä, oikein mielelläni. Juotko mieluummin kahvia vai teetä? Mieluummin kahvia. Miten pidät ruoasta täällä?
Se on erilaista, mutta hyvää. Onko jotain, mistä et pidä? En pidä kovin rasvaisesta ruuasta. Kaipaatko italialaista ruokaa? Kyllä, etenkin tuoreita ruokia. Ostatko italialaisia tuotteita täältä? Kyllä, joskus marketista. Lempiasiat. Miltä sinusta tuntuu nyt? Minusta tuntuu hyvältä. Onko sinulla suunnitelmia tänä iltana? Kyllä, menen ulos ystäväni kanssa. Missä tapaatte? Tapaamme lähellä olevassa kahvilassa. Millainen on tavallinen aamusi? Nousen yleensä 6:30. Oletko aktiivinen enemmän aamulla vai illalla? Olen mielelläni aktiivinen illalla. Juotko aamulla jotain lämmintä? Kyllä, juon aina kahvin. Kuunteletko aamulla musiikkia? Kyllä, musiikki auttaa heräämään. Käveletkö mieluummin vai käytätkö bussia? Kävelen mieluummin, jos minulla on aikaa. Pidätkö elämästä suuressa kaupungissa? Kyllä, mutta joskus melu häiritsee. Tarvitsetko joskus hiljaisuutta? Kyllä, tarvitsen usein rauhaa. Missä voit rentoutua hyvin? Rentoudun mielelläni puutarhassani. Oletko usein puutarhassasi? Kyllä, aina kun minulla on aikaa. Käveletkö mieluummin yksin? Joskus yksin, joskus ystävien kanssa. Puhutko mielelläsi vai kuunteletko? Kuuntelen mieluummin. Mikä on lempipaikkasi kaupungissa? Rauhallinen kahvila naapurissa. Juotko siellä jotain erityistä? Kyllä, juon mielelläni olutta. Luetko mielelläsi kirjoja? Kyllä, luen mielelläni romaaneja. Oletko mieluummin yksin vai muiden kanssa? Olen mieluummin yksin. Kokkaatko vapaa-ajalla? Kyllä, jos minulla on aikaa. Harrastatko liikuntaa? En paljon, mutta kävelen. Mikä tekee sinut onnelliseksi? Aika ystävällisten ihmisten kanssa. Harrastukset. Mitä teet mieluiten vapaa-ajallasi? Minä käyn mielelläni kävelyllä. Oletko usein ulkona liikkeellä? Kyllä, varsinkin viikonloppuna. Pidätkö kaupungissa kävelemisestä? Kyllä, katson mielelläni uusia paikkoja. Mitkä ovat harrastuksesi? Minä otan mielelläni kuvia. Mitä kuvaat mieluiten? Kuvaan mielelläni ihmisiä. Kuunteletko vapaa-ajallasi mielelläsi musiikkia? Kyllä, kuuntelen musiikkia joka päivä. Millaisesta musiikista pidät? Pidän pop-musiikista ja rauhallisista lauluista. Kuunteletko myös suomalaista musiikkia? Kyllä, opin suomea suomalaisen musiikin avulla. Matkustatko mielelläsi toisiin maihin? Kyllä, matkailu miellyttää minua paljon. Oletko jo ollut muissa maissa? Kyllä, olen ollut Ranskassa ja Portugalissa. Minne haluaisit vielä matkustaa? Haluaisin matkustaa Italiaan. Matkustatko mieluummin yksin vai muiden kanssa? Mieluummin ystävien tai perheen kanssa. Kaipaatko joskus kotimaatasi? Kyllä, silloin tällöin. Mitä kaipaat eniten? Aurinkoa ja merta. Tunnetko täällä joskus yksinäisyyttä? Harvoin, mutta joskus kyllä. Mikä auttaa silloin? Soitan perheelleni. Oletko usein yhteydessä heihin? Kyllä, melkein joka päivä. Miten pidät elämästäsi täällä? Kaiken kaikkiaan viihdyn hyvin. Mistä pidät Suomessa? Täällä on rauhallista ja hyvin turvallista. Pidätkö suomalaisesta kulttuurista? Kyllä, se on mielestäni mielenkiintoinen. Onko jokin asia yllättänyt sinut? Kyllä, ihmisten täsmällisyys. Oletko itse täsmällinen?
Kyllä, yleensä olen täsmällinen. Mitä teet yleensä illalla? Illalla kokkaan mielelläni. Katsotko illalla televisiota? En. Luen mieluummin kirjaa. Katsotko elokuvia tai sarjoja? Katson mielelläni sarjoja. Ovatko ne suomeksi? Joskus, mutta usein italiaksi. Ymmärrätkö suomea televisiosta hyvin? En vielä ymmärrä kaikkea. Miltä sinusta tuntuu nyt? Olen vähän väsynyt. Oletko tyytyväinen elämääsi? Kyllä, olen tyytyväinen. Päivittäinen rutiini. Kuinka kauan tarvitset aamulla kylpyhuoneessa? Noin 30 minuuttia. Syötkö päivällä lämmintä vai kylmää? Usein syön lämmintä. Laitatko päivällä itse ruokaa? En. Usein syön jotain nopeaa. Juotko päivän aikana tarpeeksi vettä? Kyllä, yritän juoda paljon. Kirjoitatko mielelläsi viestejä? Kyllä, erityisesti ystävien kanssa. Käytätkö puhelintasi paljon? Kyllä, olen paljon puhelimella. Mihin käytät puhelintasi eniten? Viesteihin ja musiikkiin. Pidätkö suunnitelmista vai spontaanisuudesta? Pidän pienestä suunnittelusta. Pidätkö pitkistä keskusteluista? Kyllä, hyvien ystävien kanssa. Kuunteletko mielelläsi podcasteja? Kyllä, joskus Suomen opiskeluun. Opiskeletko mieluummin yksin vai muiden kanssa? Opiskelen mieluummin yksin. Kirjoitatko uudet sanat ylös? Kyllä, pieneen vihkoon. Kertailetko usein? Kyllä, se auttaa minua. Onko sinulla tarkka päiväohjelma? Ei, minulla ei ole tarkkaa päiväohjelmaa. Pidätkö rutiineista? Kyllä, ne tuovat varmuutta. Käytkö mieluummin yksin ostoksilla? Kyllä, se on rennompi. Pidätkö pienistä kaupoista? Kyllä, en pidä isoista kaupoista. Katseletko tarjouksia? Kyllä, en halua kuluttaa paljon rahaa. Kuunteletko siivotessa musiikkia? Kyllä, se on hauskempaa. Siivoatko säännöllisesti? Kyllä, siivoon kerran viikossa. Avaatko aamulla mielelläsi ikkunan? Kyllä, raikas ilma on tärkeää. Unohdatko joskus tapaamisia? Harvoin, mutta joskus käy. Kysytkö usein, jos et ymmärrä? Kyllä, se on minulle tärkeää. Onko sinulla kärsivällisyyttä itseäsi kohtaan? Kyllä, opin askel askeleelta. Iloitsetko pienistä onnistumisista? Kyllä, paljon. Vertaatko itseäsi muihin? Joskus, mutta men liikaa. Uskotko itseesi? Kyllä, yhä enemmän. Tunteet. Miltä sinusta tuntuu tänään? Tänään olen aika rauhallinen. Oletko usein iloinen? Kyllä, useimmiten. Mikä tekee sinut nopeasti iloiseksi? Hyvät keskustelut ja musiikki. Onko jotain, mikä tekee sinut surulliseksi? Kyllä, kun ikävöin perhettäni. Itketkö joskus? Kyllä, mutta harvoin. Mikä auttaa, kun olet surullinen? Kävely tai musiikin kuuntelu. Tunnetko joskus stressiä? Kyllä, erityisesti ennen kokeita. Mitä teet stressiä vastaan? Hengitän rauhassa ja pidän taukoja. Oletko joskus hermostunut? Kyllä, ennen tärkeitä tapaamisia. Miten huomaat olevasi hermostunut? Sydämeni hakkaa nopeammin. Pelkäätkö joskus? Kyllä, mutta harvoin. Mitä pelkäät? Suuria muutoksia. Tunnetko olosi usein turvalliseksi? Kyllä, täällä tunnen oloni turvalliseksi. Oletko ylpeä itsestäsi? Kyllä, edistymisestäni. Iloitsetko kehuista? Kyllä, paljon. Ärsyynnytkö joskus? Kyllä, kun jokin ei toimi. Miten reagoit, kun olet vihainen?
Hiljenen. Osaatko näyttää tunteitasi hyvin? En aina. Puhutko tunteistasi? Kyllä, luotettujen ihmisten kanssa. Kehen luotat eniten? Perheeseeni. Tunnetko joskus yksinäisyyttä? Harvoin, mutta joskus. Milloin tunnet olosi parhaaksi? Kotona illalla. Pidätkö rauhallisista hetkistä? Kyllä, paljon. Mikä rauhoittaa sinua? Hiljainen musiikki. Oletko kärsivällinen? Kyllä, yleensä. Annatko nopeasti anteeksi? Kyllä, yritän. Ajatteletko paljon? Kyllä, joskus liikaa. Oletko optimistinen? Kyllä, ajattelen myönteisesti. Toivotko tulevaisuudelta hyvää? Kyllä, ehdottomasti. Miten haluat tuntea olosi tulevaisuudessa? Onnellinen ja tyytyväinen.